oli mistä toinen soutaja, niin välillä kun soutin pelkästään toisen puolesta. Toinen puolesta välillä. Kato
Menevät aika reunasta, menneeköhän kiville. Menevät aika reunasta tuolla. Poikittain meni. Voi kaato, kun meni sivuun. Ei ihan. Se on tuo jätkän humppa. Kirves kaukaa puuta haukkaa, tokassa hasoi. Jätkä siellä päänsä vielä leivän saada voi, mut huilamista unelmoi. Hei hoi, sä jätkän oma kulta. Oi joi, sä lempesi on tulta. Voi voi, jos suukon saama sulta. Ai ai, se kuume miehen loi. Huhtikuussa virran suissa jätkä tekee näin. Kuuthan huittaa, pelit huittaa aina eeltä päin. Lauantaina kääntää aina paidan nurin päin, kun kylille käy viheltäin. Hei hoi, jätkän oma kulta.
kihlat nostetaan. Sitten näitä meidän häitä viikko tanssitaan ja kuorossa näin lauletaan. Hei hoi, sä jätkän oma puuta. Oi oi, empesi on tuuta. Oi voi, jos suhassa mä suuta. Ai ai, se kuumen miehen loi. Jätkän oma puuta. Voi voi, jos onko sama suunta, ai ai, se kuumen miehen loi. Maakaverit, olet kaikki olleet toimivina tässä kyläseurassa ja pidämme nyt semmoisen 10 sekunnin hiljaisen hetken. Ja jos otetaan lakkipojat päästä ja nostaan seison. Minä kuulutan lopetuksen. Kiitoksia. Ja nyt jatketaan sillä tavalla, että tämän jälkeen kyläseuran puheenjohtaja Sanna Parkkila tulee tänne omat sanansa sanoma ja kuunnellaan tarkkana. Sanna, ole hyvä. Haluatko sanoa tämän vain kummena? Haluatko tämän vain? Eli tervetuloa Kipinän kyläseuran puolesta tänne Iijaki-soudun päätösjuhlaan. Erityiskiitos Talkoo-väelle, joita ilman tämä juhla ei olisi onnistunut. Hienoa, että Talkoissa on ollut mukana niin paljon nuoria tänä vuonna. Vietetään mukava päivä yhdessä. Kiitos. Ja nyt sitten mennään tähän virallisempaan. Toivotan ensinnäkin tervetulleeksi tulleeksi kansanedustajat Halmeenpää ja Katja Hänninen tietenkin. Nämä kansanedustajat, niitä on 299 kappaletta ja kaikki ei muista ulkoa ja aina pitää vähän katsella, että kuka se nyt olikaan. Näillä on joka vuosi ollut paljon ja viime vuosi taisi olla sellainen, että ei ollut meillä tuolta Arkadianmäeltä kettää. Ja sehän tekee aina harmittaa meitä. Ja nyt ensimmäisenä on tarkoitus antaa puheenvuoro Hanna Halmeenpäälle. Tervetuloa. Nyt tämä taitaa kuulua. Kiitoksia. Tervetuloa toivituksista. Arvoisat kyläläiset, hyvät soutajat ja melojat, hyvät Iijoen ystävät myöskin. Puhun vähän tästä Iijoki-soudusta, josta olen itsekin tässä perheeni kanssa rantautunut Kipinän kyläjuhlaan. Tuo pitkien perinteiden Iijoki-soutu on aika vaikuttava tapahtuma ja olen perheeni kanssa ollut mukana eri soutuetapeilla nyt 3 eri vuonna. Voisipa hyvällä syyllä sanoa, että saanut osallistua tähän historialliseen ja eräänlaisena ympäristöliikkeenäkin tunnettuun soututapahtumaan. Se on ilo ja kunnia. Kuitenkin jo aivan ensimmäinen kerta vakuutti minut Iijoki-soudun voimasta, yhteisvoimasta ja vetovoimasta. Jokea on taas matkattu luonnon armoilla taittuva noin 160 kilometrin taival. Se on myös sosiaalisesti vahva ja ihmisiä yhteensitova perinne. Vuodesta toiseen tuo sitkeä joukko luonnon ja virtavesien ystäviä on pysynyt mukana eri kokoonpanoilla. Kiitos siis teille soutajat ja melojat. Kiitos Pudasjärven luonnonsuojeluyhdistykselle ja vuosikymmenet järjestysvastuuta kantaneille niin joella, huoltojoukoissa kuin taukopaikoillakin. Ja hienoa, että saimme täällä Kipinän kyläjuhlassakin tulla valmiille ruualle, lohisopalle soutuetapin päätteeksi.
Mukana on tänäkin vuonna nähty kunnioitettava joukko soututapahtuman, voisiko sanoa tervaskantoja, mutta myös ilahduttava määrä nuoria, uutta väkeä ja lapsiakin. Rakkaus luontoon ja Iijokeen yhdistää monia soutajia. Alueen ihmisille Iijoki on identiteetin kulmakivi. Se on maisema, virkistyskalastuskohde ja voisiko sanoa, että elinympäristön keskipiste koko jokivarressa. Tuo soututapahtuman ja Iijoen historiaan ja luontoarvojen puolustamiseen vahvasti liittyvä koskiensuojelulakihan on tänä vuonna ollut voimassa jo 31 vuotta. Taivalkosken Jokijärveltä Koskenlaskuun tänään tuossa Kipinän Tohossa päättyvä soutu puolestaan taitettiin nyt jo 36. kertaa. Kuten hyvin tunnettua, Iijoen keski- ja yläjuoksu suojeltiin koskiensuojelulailla. Alajuoksulla kuitenkin on 5 voimalaitospatoa. Ja kuten useimmat Perämereen laskevista suurista joistamme, myös Iijoki oli aikoinaan merkittävä lohijoki. Vaelluskalakannoista myös taimen ja vaellussiika kuuluvat Iijoen vesistöön. Maailmanlaajuisesti erittäin uhanalainen, jopa 100-vuotiaaksi elävä raakku, eli jokihelmisimpukka, kuuluu vaelluskalakantojen ahdingosta huolimatta Iijoen ja sen sivuuomien, kuten Livojoen, lajistoon edelleenkin. Nykyisen, aika iäkkään, yli 60-vuotiaan raakkupopulaation arvo on noin 200 miljoonaa euroa. Ja tämä laskelma perustuu ympäristöministeriön asetuksen mukaiseen raakun hintaan arvoon, joka yhdelle raakkuyksilölle on vajaat 600 euroa. Ilman merilohta, eli tuota vaellukselle nousevaa lohikantaa, raakun säilymiselle pitkäaikaisesti ei kuule kuitenkaan juuri ole toiveita. Aikaa hävikin estämiseen jokihelmisimpukan suhteen on kuitenkin vielä jonkun verran, mutta se edellyttää vaelluskalakantojen palauttamista Iijoen vesistöön. Itämeren lohi tai muutkaan vaelluskalat eivät ole päässeet nousemaan kudulle Iijokeen 6 vuosikymmeneen. Toisin kuin vaikkapa Kemijoella vuonna 1948, Iijoen vaelluskalakannat kuitenkin ymmärrettiin ottaa talteen kalankasvatuslaitoksille. Iijoen uhkana vuosikymmeniä ollut suunnitelma massiivisen tekoaltaan rakentamisesta, eli tuosta Kollajan altaan rakentamisesta, niin se uhka väistyi 2 vuotta sitten, kun kiista altaasta tuli päätökseensä. Yhä kuitenkin tarvitaan yhteisiä voimannäytteitä ja oikeudenmukaisten ja vaelluskalojen elinkierron palauttavien päätösten mahdollistamista. Iijoki-soudun tavoite ja slogan on vuodesta 1987 alkaen ollut nousukala Iijokeen. Kollaja-taistelun jälkeenkin soudussa ollaan edelleen liikkeellä tuolla alkuperäisellä tavoitteella. Kalateiden toteuttaminen vesivoiman tuotantoon valjastettuihin jokiimme on pitkäkestoinen ja ajankohtainen, ja sanoisinko, että juuri nyt myös melko lailla kuuma peruna. Aikaa voimalaitospatojen rakentamisesta on kulunut jo vuosikymmeniä. Ajan oloon myöskin ymmärrys, tieto ja tutkimus vesirakentamisen haitoista ja vaelluskalakannoille aiheutuvista haitoista, kuten lohelle ja taimenelle, niin sekin tieto on lisääntynyt ja syventynyt. Paitsi vaelluskalat, myös jokivarsien asukkaat ja kalastajat ovat odottaneet asioiden korjaamista jo pitkään. Nyt voi hyvällä syyllä sanoa, että minusta tuntuu siltä, että poliittisessa kentässä on tällä hetkellä melko laaja yhteisymmärrys ja hyväksyntä sille, että aikanaan tehdyt, voisiko sanoa karkeat virhearviot, aletaan vihdoin oikaista. Viimeistään maa- ja metsätalousministeriön tilaama Luonnonvarakeskuksen laaja tutkimus vuonna 2014, jolloin se julkaistiin, osoitti, ettei voimayhtiöille määrättyjen kalatalousvelvoitteiden nykytaso lähimainkaan korvaa sitä aiheutettua kalataloushaittaa, joka voimalaitosten rakentamisesta on aiheutunut.
Arviot vaelluskalojen menetetystä poikastuotannosta ovat moninkertaisia noihin määrättyihin istutusvelvoitteisiin nähden. Ja olosuhteet ovat tiedon lisääntymisen myötä olennaisesti muuttuneet. Suomen vesilaki tuntee juuri tämän olosuhteiden olennaisen muutoksen pykälässä 22, ja siihen pohjautuen alkaakin nyt tapahtua. Kalan istutusten sijaan nyt painotetaan vaellusesteiden poistamista ja kalojen luontaisen elinkierron mahdollistamista. Meillä on kansalliset lohi- ja meritaimen strategiat, jotka tähtäävät vaelluskalojen palauttamiseen rakennettuihin jokiin, joissa potentiaalia vaelluskalojen lisääntymiselle olisi. Valtioneuvostossa eli maan hallituksessa jo 6 vuotta sitten hyväksytyn kansallisen kalatiestrategian tärkeimpänä tavoitteena on uhanalaisten ja vaarantuneiden vaelluskalakantojen elinvoimaisuuden vahvistaminen. Sen kärkikohteita muuten ovat juuri Iijoki ja sitten pohjoisempana Suomen suurin Kemijoki. Myös Euroopan unionin vesipuitedirektiivi ja meristrategiadirektiivi velvoittavat Suomea huolehtimaan vaelluskalojen luontaisesta lisääntymiskierrosta sen edistämisestä. Kalatien rakentamiseen, joilla tapahtuviin habitaattikunnostuksiin ja poikasten tukiistutuksiin sekä alasvaellusesteiden poistamiseen on monet ja hyvin vankat sekä kansalliset että kansainväliset perusteet. Onkin hieno asia, että vesivoimayhtiöiden kalatalousvelvoitteiden ajantasaistaminen, päivittäminen on nyt virallisesti vireillä. Noilla voimayhtiöillä on kyllä ollut, sanoisiko, vuosikymmeniä aikaa tehdä vapaaehtoistakin työtä ja tutkimusta vaelluskalojen olojen parantamiseksi, mutta toimet ovat rajoittuneet vain noiden velvoitteiden mukaisiin kalaistutuksiin. Nyt yhtiöt ovat ainakin minun korviin kuulleen kertoneet laajalla rintamalla olevansa hyvin sitoutuneita vaelluskalojen olojen palauttamiseen. Kun valtionhallinto alueellisen kalatalousviranomaisen, eli täällä koko Pohjois-Suomessa Lapin ELY-keskuksen toimesta on ryhtynyt edistämään näitä tavoitteita, voisi siis luulla kaikkien osapuolten ymmärtävän ja hyväksyvän muutokset perusteluineen. Lapin ELY-keskushan on jättänyt hakemukset aluehallintoviraston käsiteltäväksi ja ratkaistavaksi sekä Kemijoen että viime syksynä lokakuun lopussa vihdoin myös Iijoen kalatalousvelvoitteiden muuttamisesta vastaamaan nykyistä tietoa vaelluskalakantojen hoidosta. Vesivoiman tuotannosta haittoineen ja hyötyineen vastaavat yhtiöt, Kemijoki Oy ja PVO Vesivoima, näyttävät kuitenkin nyt ryhtyneen, voisi kuvailla, että ennen kuulumattomaa vastarintamellakkaa. Tämä on ollut yllättävääkin. Voimayhtiöt ja etujärjestönsä, muun muassa Energiateollisuus ry, esittävät nimittäin, että kalatalousviranomainen vaarantaisi toimivan yhteistyön jokivarressa ja että tässä nyt esitettäisiin kohtuuttomia vaatimuksia energia-alalla. Viime syksynä uutisoitiin Kemijoki-yhtiö ja PVO Vesivoiman kirjelmöineen aluehallintovirastoon ja vaatineen noita tuota Kemijoen osalta muutoshakemusta hylättäväksi jo ennen kuin sitä edes oli avattu kuulemiskierroksille. Myös Iijoella viivytystaistoon on Pohjolan Voiman vesivoimayhtiö PVO Vesivoiman toimesta nyt todella lähdetty. Tämä asia selvisi minulle alkuviikosta, kun tiedustelin tuolta Pohjois-Suomen aluehallintovirastosta, että mikä nyt on Iijoen velvoitemuutoshakemuksen tilanne ja aikataulu. Sain kuulla, että PVO Vesivoima on jättänyt aluehallintovirastoon lakiasiain toimiston välityksellä jo tammikuun 10. päivä koko velvoitemuutoshakemuksen hylkäämistä vaativan 10-sivuisen kirjelmän. Siis jo kauan ennen kuin tuota hakemusta on kuulutuksin asetettu julkisesti nähtäville ja lausunnoille lähetetty. Tämä lausunnoille lähettäminen kuitenkin tulee tapahtumaan. Kalatalousviranomainen on vastannut tuohon yhtiön kirjelmään, että ei ole mitään syytä jarruttaa velvoitemuutoshakemuksen käsittelyä, vaan se etenee. Ja silloin syksyllä, syys-kesällä tai viimeistään loppusyksystä, kun se
hakemus tulee julkisesti nähtäville ja siihen pyydetään mielipiteitä ja lausuntoja. On tärkeää, että Iijoen vesialueen omistajat ja jokivarren asukkaat, kalastajatkin, lausuvat mielipiteensä kalatalousvelvoitteiden muutostarpeesta ja vaelluskalojen oloista Iijoella. On aika erikoista, että PVO-vesivoiman puheissa ja teoissa on näin suuri ristiriita, kun yhtiö on lukuisissa tilaisuuksissa tänäkin vuonna kertonut tavoitteekseen juuri vaelluskalojen eliolojen parantamisen Iijoella. Nyt kun kalatien rakentamista virallisesti vihdoin esitetään, yhtiö uhkaileekin pitkillä valituskierteillä. Kyse on tietenkin rahasta. Kalatien rakentamisen kustannukset eivät ole aivan pienet. Mutta ei ole aivan pieni myöskään aiheutetun kalataloushaitan hinta-arvio. Luonnonvarakeskuksen mukaan nimittäin vesialueiden omistajat esimerkiksi Iijoella ovat menettäneet viimeisten 50 vuoden aikana pelkästään siian ja meritaimenen vajaiden istutusvelvoitteiden myötä vähintään 20 miljoonaa euroa. 20 miljoonaa. Tähän summaa ei ole siis vielä lohisaalista edes laskettu mukaan. Sama tilanne on Kemijoella. Voimayhtiöt ovat tavoitelleet vastuullisiksi tahoiksi pohjoisen kalatiehankkeisiin vesialueiden omistajia ja alueen kuntia. Vaikeinta yhtiölle näyttää olevan oman vastuunsa vapaaehtoinen tunnistaminen. Suomalaisista virtavesistä vuosikymmeniä voittoa tehneet yhtiöt tarkastelevat vastuukysymyksiä mielestäni melko nurinkurisesta näkökulmasta ja tekeytyvät itse vahingon kärsijöiksi. Oikeutta ja kohtuutta on arvioida tarvetta velvoitemuutoksille kuitenkin varsinaisten vahingonkärsijöiden, eli jokivarsien ihmisten ja vaelluskalojen perspektiivistä. Luonto on meille suomalaisille ja koillismaalaisillekin yksi tärkeimpiä asioita. Varjelemalla ja suojelemalla luontoa ja auttamalla sitä palautumaan jo aiheutetusta ahdingosta, jätämme arvokkaan perinnön myös tuleville polville. Tämä perinne ja vahva vastuuntunto kannattaa siirtää lapsilleen. Ja tämä vanha perinne ainakin tältä paikalta katsottuna näyttää Iijoella olevan sangen hyvissä voimissa. Hyvät ihmiset, toivotan mitä parhainta kesän jatkoa ja mitä parhainta jatkoa soututapahtumalle ja menestystä mainittujen tavoitteiden saavuttamiselle ja menestystä myöskin Kipinän kylälle ja kyläjuhlalle. Kun nyt vuosikymmeniä on jo jaksettu soutaen kamppailla, olen aika varma, että vielä jaksetaan muutama vuosi tai vaikka vuosikymmenkin. Ja olen myös aika varma, että nuo tavoitteet lopulta saavutetaan. Oikein lämmintä kesän jatkoa ja elämän täyteistä Kipinän kyläjuhlaa. Kiitos. No niin, ja sitten seuraavana oli kansanedustaja Katja Hänninen ja kuunnellaan hänenkin puhe oikein hiljaisuudessa ja katsotaan. Anna omin sanoin tuossa sanoi äsken, että hän pitää vähän semmoinen vapaamman puheen. Katsotaan mitä seuraa. No niin, kuuluuko? Täytyykö puhua lähempää vai? No niin, hyvä, hyvin kuuluu. No niin, hyvät Iijoen ystävät ja Kipinän kyläläiset ja soutajat, melojat ja tämän upean tapahtuman järjestäjät. On suuri kunnia olla täällä teidän kanssanne jakamassa tämä hetki ja tämä päivä ja varsinkin tuo äskeinen koskenlaskukin, niin edelleen takapuolessa tuntuu, että kiitos myös siitä, että siinä saatiin niin sanottua perstuntumaa tämän tapahtuman annista ja kieltämättä niin hieman mua jännitti, mutta kyllä oli kaiken arvoinen tämä kokemus ja jää ikuisiksi ajoiksi minun mieleeni ja muistoihini ja vaalin sitä aina tänään ja huomenna. Kiitos siitä. On tosi tärkeää, että näitä tapahtumia on jaksettu jo vuosikymmenet järjestää. Ihan niin kuin kollega Hanna tuossa äsken totesi, niin tämä teidän tekemänne työ luonnonsuojelun ja erityisesti
vesistönsuojelun, jokisuojelun ja Iijoen suojelun puolesta niin on tuottanut hedelmää ja se on tosi tärkeä asia. Ja ilman teitä ja teidän sinnikästä työtänne, vapaaehtoista työtä, niin tätä ei olisi ehkä saavutettu. Eli te olette tehnyt sen arvokkaan työn ja me päättäjät tietysti omalta osaltamme viemme sitä sanomaa ja viestiä eteenpäin, mutta on aivan eri asia olla täällä kokemassa nämä hetket kanssanne ja jakaa ne kanssanne, kun lukea niitä jostakin lehdestä tai katsoa niitä televisiosta netistä. Ei se ole sama asia, vaan ihmisten pitäisi tulla tänne Iijoelle ja Iijoen rannoille ja kokea sen joen ja sen ympäristön, se tunnelma, se rauha, kaikki se moninaisuus, minkä se joki meille antaa ja tuottaa. Haluan myös onnitella vielä teitä siitä, että viime vuonna tämä tapahtuma huomioitiin Suomen 100-vuotisjuhlan vesiteko-palkinnolla. Se on tosi hieno saavutus, kiitoksia siitä. Ja täytyy sanoa, että sääsket onneksi ovat pitäneet meitä hereillä. Jos Hanna äsken söi niitä, niin minä raavin niitä päästäni, anteeksi. Edelleen meidän kuitenkin, niin kuin Hannakin totesi, niin meidän täytyy tehdä ja jatkaa tätä työtä raakunsuojelun ja vaelluskalojen puolesta. Eli vaikka ollaan paljon jo tehty ja paljon saavutettu, niin vielä meillä sitä tehtävää ja tekemistä riittää ja puolustettavaa. Pidämme tärkeänä, että seuraavaan hallitusohjelmaan kirjataan, että vaelluskalojen nousu voimalaitosten ohitse mahdollistetaan kaikkialla viimeisintä tieteellistä tietoa hyödyntäen. Kataisen hallitus laati Suomelle kalatiestrategian ja nyt on tärkeää huolehtia sen toteuttamisesta ja päivittämisestä. Lisäksi meidän on kehitettävä uusia tapoja turvata vaelluskalojen nousu ja laskeutuminen takaisin. Luonnon suojelussa vastuu ei voi olla pelkästään yksilöllä, vaan tarvitaan poliittisia päätöksiä, jotta yhteisiä resursseja käytetään vastuullisesti. Hyvänä esimerkkinä toimii koskiensuojelulaki. Aika ajoin nousee pintaan ajatus Kollajan altaasta. Onneksi nyt keskustelu koskiensuojelulain avaamisesta on taas hiljasta, koska Kollajan merkitys sähköntuotannolle olisi vähäinen, mutta vaikutus luonnon monimuotoisuudelle ja ilmastonmuutokselle olisi hyvin tuhoisa. Iijoki-soutu on tärkeä tapahtuma myös sen takia, että tapahtuman viestinä on jokiluonnon kokonaisvaltainen suojeleminen. Iijoessa elää vaelluskalojen lisäksi myös näitä uhanalaisia, erittäin uhanalaisia raakkuja. Raakun säilyminen on samanlainen itseisarvo kuin saimaannorpan säilyminen. Ja luonnossa, kuten tiedetään, monesti kaikki vaikuttaa kaikkeen, minkä takia luonnon monimuotoisuutta on suojeltava aina laajasti. Vaelluskalojen palautuminen Iijokeen tukeekin myös raakkua, joka tarvitsee lohia väli-isänniksi lisääntymiseen. Lisäksi veden laatu on tärkeää niin kalojen kuin raakkujenkin kannalta. Tässä oleellista on kiinnittää huomio esimerkiksi turpeenottoon, jotta sen vaikutukset vesistöön jäisivät mahdollisimman pieniksi. Hyvät Iijoen ystävät, toimivat kalaportaat tai muuttavat turvata kalojen nousu ovat aika kalliita investointeja, niin kuin tiedetään. Vesivoimayhtiöiden vastuuttaminen kalojen pääsystä voimalaitosten ohi on kuitenkin perusteltua, sillä yhtiöt takovat suuria voittoja yhteisistä resursseistamme. Iijoellakin on keskusteltu jo vuosikausia yhtiöiden kanssa vapaaehtoisesta työstä kalan palauttamiseksi jokeen. Mutta asiassa ollaan vielä valitettavasti lähtökuopissa. Kunnollisten velvoitteiden saaminen yhtiöille on siis tärkeää, jotta jotain oikeasti tapahtuu. Iijoella ja sen ainutlaatuisella jokiluonnolla ei ole enää aikaa odottaa. Voimalaitoksille asetettavien velvoitteiden tulee olla suhteellisen pysyviä, sillä vakaa toimintaympäristö on sekä yrityksille ja energiatuotamme tärkeää, mutta erityisesti tietysti niille ihmisille, jotka täällä elävät, että pystytään niin kuin luottamaan siihen, että näin oikeasti tapahtuu. Kuitenkin kun tutkimustietoa tulee lisää, velvoitteitakin on muutettava. Uusi tutkimustieto osoittaa esimerkiksi, että Iijoki oli aikoinaan useita kertaluokkia parempi lohentuottaja kuin vuosikymmeniä sitten arvioitiin. Tämän perusteella on tärkeää, että vanhat velvoitteet on uusittava vastaamaan nykytietämyksen mukaista kalastonhoidon tarvetta.
Lisäksi on tärkeää, että kalateiden ja alasvaellusreitin toimivuutta sekä toimenpiteiden tuloksellisuutta tarkkaillaan. Vaelluskalojen suojelussa on tärkeää, että ei keskitytä vain ihmisten kalastustarpeen toteutumiseen, vaan huomioidaan myös kalojen tarve lisääntyä ja kalakantojen säilymisen tarve. On hyvä, että Iijoella asiat näyttävät nyt etenevän viranomaistasolla, kun Lapin ELY-keskus jätti viime syksynä hakemuksen Pohjois-Suomen aluehallintovirastoon Iijoen vesivoimaloiden kalatalousvelvoitteiden muuttamiseksi. Arvoisat kuulijat, te tiedätte, kuinka tärkeää luonnonsuojelu ja koko ja luonnonsuojelu on ja Iijoen suojelu on meille kaikille kaloille, luonnon monimuotoisuudelle, mutta koko meidän ihmiskunnan tulevaisuudelle. Te tiedätte vuosikymmenien ajalta jo, että minkälaisia elämyksiä ja rauhoittumisen paikkoja hetkisen arjen keskelle puhdas ja monimuotoinen luonto teille antaa ja meille ihmisille voi antaa. Siitä on esimerkkinä tämä hieno Iijoki-soutu, jossa on osattu hienosti yhdistää luonnosta yhdessä nauttiminen sekä luonnonsuojelun tärkeän sanoman esille nostaminen. Ja lupaan tätä sanomaa viedä eteenpäin myös omassa eduskuntatyössäni. Haluan kiittää erityisesti Taistoa ja siitä, että hän pyysi tänne mukaan ensimmäistä kertaa osallistumaan tähän Iijoki-soutuun. Aivan upea ja todellakin mieleenpainuva tapahtuma. En tule tätä koskaan unohtamaan ja toivon, että vielä seuraavinakin vuosina, niin kuin Hanna tuossa totesi, että he ovat jo 3 vuotena olleet eri reiteillä mukana tässä Iijoki-soutu-tapahtumassa, niin toivon, että tästä tulee myös minulle perinne ja pääsen osallistumaan ja viettämään teidän kanssanne myös tulevina vuosina näitä ikimuistoisia ja erittäin, sanotaanko myös vähän jännittäviäkin hetkiä tuolla Kosken laskujen tiimoilta ja niin edelleen. Ja Pirkko-Liisa myös on ollut tässä mukana järjestelyissä aktiivisesti ja kiitos sinulle myös siitä, että olen saanut tähän hienon tapahtumaan osallistua. Ja siitä kulttuurista vielä sen verran tähän ihan kevennykseksi loppuun, että oli aivan upeaa tulla teitä eilen tapaamaan Pudasjärven markkinoilta ja tulla sinne Edeniin, johon te olitte pitkän jo päivän soutaneet ja meloneet ja olitte tulleet sinne levähtämään. Ja kun ensimmäistä kertaa tulin tutustumaan Eero Räisäsen taideteoksiin, niin täytyy sanoa, että Edenin tulin oli jo kyllä aivan niin kuin jostakin muusta maailmasta ja kaikilla taideteoksilla oli oma tarinansa. Ja se oli myös tämmöinen mieleenpainuva, ikimuistoinen, kulttuurihistoriallinen tilaisuus. Mutta hyvät ystävät, kiitos vielä kerran kaikille tapahtuman järjestäjille. Olette varmaan osaa vähän uupuneitakin monen päivän 160 kilometrin pitkästä soutu- ja melontamatkasta. Mutta kuten tässä hetkessä Kipinän kyläjuhlassa voimme todeta, niin kyllä se oli sen kaiken vaivan ja kaikkien rakkuloiden väärti jälleen kerran puolustaa meidän luontoa, luontoarvoja, Iijokea ja jokiluontoa. Toivottavasti meillä kaikilla on mahdollisuus vielä nauttia pitkään Suomen luonnosta ja tästä ihanasta kesästä. Oikein paljon menestystä teille jokaiselle elämäänne ja oikein ihanaa aurinkoista lämmintä, vaikka nyt ei aurinko paistakaan, mutta kyllä se eilen paistoi ja lämmitti, niin oikein ihanaa Suomen kesää. Pidetään luonnosta yhdessä huolta. Kiitos. Kiitoksia. No sitten, jospa minäkin siirryn tähän langattomaan, niin kuin tuolla kotona on liitetty jo 2 vuotta sitten. Ja niin kuin kaikki valistuneet kansalaiset tietää, niin nämä kansanedustajat ovat meidän oman alueen rouvia kaikki ja kumpikin. Ja nyt sitten seuraavana oli Pirkko-Liisa Luhta on aikonut puhua taas 500 sanoja. Ja tuo soutupäällikkö antoi Pirkolle ihan oman vuoron ja kuunnellaan Pirkkoa nyt. Niin, oikeastaan mulla ei ole nyt mitään sanottavaa, kun Hanna ja Katja sanoi jo kaiken oleellisen. Jos meillä olisi tämmöisiä kansanedustajia, kaikki 200 kappaletta, niin oikeastaan meidän pätkiä kuuluu. Joo, tämä kuulostaa täällä, että tämä ei
oikeastaan häviää. Tuntuu, että häviää. Missä se on se langata? Nyt taas kuuluu väli. Niin meidän ei oikeastaan tarvitsisi täällä soutaa, että ehkä on ihan hyvä, että kaikki ei ole semmoisia, niin meillä on hyvä syy jatkaa soutua. Tämä niin oleellista tässä Hannan ja Katjan puheessa on se, että voimayhtiöllä ei sanat ja teot tunnu oikein kohtaavan toisiaan. Ja tämä on hirveän oleellinen asia, jota on, voi verrata sillä lailla esimerkiksi, että jos minä aiheutan jollekin niin vahinkoa vaikka nyt autokolarilla, niin ne vahingonkärsijät, mä olisin sitä mieltä, että vahingonkärsijöiden täytyy myös osallistua siihen vahinkojen korvaukseen. No niin, nyt ei kuuluko vielä? Nyt tuntuu kuulua. Että vahingon kärsijöidenkin pitää oikeastaan osallistua siihen vahinkojen korjaamiseen, ja sehän ei tunnu oikein hyvältä asialta. Ja tämä on nyt tietenkin sellainen, voi sanoa, että Sourun ykkösuutinen on tämä Pohjolavoiman esitys. Ja oikeastaan se on oikeuden halventamista ja viranomaisten halventamista se, että esitetään, että näitä velvoitemuutosasioita ei pitäisi edes viedä mitenkään eteenpäin. Ja toivottavasti tämä tulee nyt julkisuuteen tämän tilaisuuden kautta viimeistään. Ja sehän on ihan yleiseurooppalainen oikeusperiaate on se, että vahingot aiheuttaja maksaa. Tämä tulee kuitenkin julkiseen levitykseen nämä hienot puheet. Mutta nyt on aika kiittää jälleen koko tätä soutuorganisaatiota, joka lähtee sieltä Saijasta ja seuraa pitkin jokivartta tänne Kipinään saakka. En rupea taas jokaista erikseen sanomaan, mutta sydämelliset kiitokset kaikille osallistujille. Ja ennen kaikkea mä oikeastaan haluaisin olla todella iloinen, että on siitä, että meillä on lapsia täällä mukana. Ja niin kuin vuosikymmenet on näyttäneet siitä, että näistä lapsista tulee uusia soutajia, uusia melojia, uusia turvapäälliköitä ja niin päin pois. Ja se on niin kuin koko Sourun keskeinen mahdollisuus se jatkumiseen on, että näin tulee tapahtumaan sitten jatkossakin. Meitä organisaatiot ei suinkaan ole taistoja, minä vaan meitä on paljon enemmän järjestämässä tätä porukkaa. Kiitos meidän järjestelyporukallekin, joka valitettavasti tahtoo pienentyä. Että jos on innokkaita Sourun järjestelijöitä, niin tervetuloa mukaan järjestämään myös soutua. Se on ihan mukavaa hommaa. Mutta toivottavasti nähdään ensi vuonna teitä mahdollisimman monilukuisesti jälleen Sourussa. Tänä vuonnahan oli se, että meillä oli varmasti yksi Sourun historian kuivimmista vuosista, mutta niin kuin ennakko-odotuksista poiketen, niin huomattiin, että joki on semmoinen, että sitten kun siellä on vähän vettä, niin se on pelkästään siellä kuljettavalla uomalla se vesi, että ei meillä ollut oikeastaan minkäänlaisia vaikeuksia tulla alas. Rupes satamaan, niin siirrytään seuraavaan osioon. Erittäin lämpimästi kiitoksia koko systeemille. Ensi vuonna toivottavasti tavataan. Kiitos. No niin, varmaan kaikki ovat ihmetellyt tätä meidän kehittelyä tässä, mikä tässä oli. Tässä piti vähän heinäseivästä ja rautaputkia ja semmoista kehitellä, kun meillä oli unehtunut kaverilla tämä torvi tähän völjystä. Ja tämä pelasi aika hyvästi kuitenkin. Saattaa olla pieniä katkoja tuossa johtuen jostakin. Seuraavana on puheenvuoro Pudasjärven kaupungin varavaltuutettu, ensimmäinen varavaltuutettu. Valtuuston varapuheenjohtaja, hän on Eero Oinas-Panuma. Siellä on ihan nimitykset ihan oikeita ja nyt Eero tulee tänne puhumaan. Hyvät ystävät, arvoisat soutajat, te olette tehneet komean urakan läpi Pudasjärven ja osin Taivalkoskiakin. Ja sillä välillä näkyy varmasti erinomaisella tavalla
Pudasjärven vahvuus. Meidän pitäjämme yksi suurimmista vahvuuksista on elinvoimaiset vahvat kylät. Meillä on Pudasjärven väestä vielä asuu noin puolet, ehkä hieman ylikin, kylillä eri puolilla laajaa pitäjää. Ja se, missä me nyt saamme kokoontua täällä meidän kotinurkillamme Kipinän kylällä, niin on yksi vahvimmista kylistä, elinvoimaisimmista kylistä tässä pitäjässä, ja uskallan sanoa, että paljon laajemminkin. Se, mikä tämän parhaimmalla tavalla todistaa, niin on se, että meillä täällä on upea koulu tuossa likellä Kipinän keskustaa, Kipinän koulu, joka on jo 100 vuotta vanha. Tänä vuonna on käynyt ilmi niin, että se oppilasmäärä, mitä meillä tällä alueella on, niin ne eivät sovi tuonne kouluun, ja olemme tehneet kaupungin puolesta päätöksen yhdessä kyläläisten kanssa, että koulua tulee laajentaa. Koulua laajennetaan aika reippaasti parilla miljoonalla, ja se, mikä tässä on erinomaista, että olemme yhdessä näiden vanhempien ja kyläläisten kanssa suunnitelleet tätä laajennusta. Ja se, mikä on sillä puolella varten otettava asia, niin on se, että tämän koulun yhteyteen tulee myös päivähoidon tilat. Se on suuri vahvuus tälle alueelle. Ja se, että mistä tämä johtuu, niin se johtuu siitä, että tälle alueelle on omaksi kotiseudukseen ottanut nuoria lapsiperheitä, ja he ovat tänne rakentaneet kotinsa, ja minä kyllä ehdotan, että me yhdessä annamme komeat aplodit kaikille niille nuorille, jotka tämän Kipinän koulupiirin alueen ovat kodiksensa ottaneet, rakentaneet tänne, ja sillä tavalla, että me olimme saaneet, joutuneet koulua laajentamaan. Se on ollut hieno päätös tehdä päätös tällaisesta kaupungin organisaatiossa, kun on kylä, jossakaan on elinvoimaa, jossakaan on lapsia ja koulua tulee laajentaa. Annetaanpa yhdessä aplodit. Ja se, mikä tässä kannattaa meidän muistaa, että yksi tekijä sille on tämä Iijoki-soutu ja se, että me olemme osanneet täällä voimakkaasti koko jokivarressa puolustaa omia oikeuksiamme. Ja se oli erittäin tärkeä päätös, mikä vajoa pari vuotta sitten Sipilän hallitus teki, jossakin todettiin, että koskien suojelulakia ei avata. Se on antanut sellaisen varmuuden ja vahvuuden näille nuorille ihmisille, jotka ovat uskaltaneet tehdä rakentamispäätöksen ja asettuneet tänne. Ja uskallan sanoa, että vuoden kuluttua, kun tämä Iijoki-soutu tänne päättyy, niin me voimme käydä kaikki tutustumassa uuteen kouluun, liikö se vielä ihan silloin loppuun asti valmis, mutta sillä tavalla, että näemme, minkälaista tulee. Kiitoksia teille kaikille, ja täällä on meillä hyvää elää, ja sen verran voin sanoa, että tämä Kipinän kylä on vahva kylä. Tässä on vieressä hyviä toimivia kyliä. Ensi viikon vaihteessa on tuolla Ylikolla ja nuorisoseuralla 100-vuotisjuhlat. Siellä on tehty kovaa työtä paikallisen nuorisoseuran parantamiseksi. Siellä on hyvä käydä. Ja jokainen teistä tietää myös talvella, mikä tällä alueella on semmoinen merkittävä yhteinen tapahtuma, on nuo Panuman porokilpailut, joilla ensi vuonna pidetään 40-vuotisjuhlakisat, ja sekin elinkeino täällä elää ja jaksaa hyvin. Kiitoksia teille kaikille, ja olemme ylpeitä omasta kotiseudustamme, omasta kylästämme, ja kun yhdessä tämän eteen työskentelemme, niin me tiedämme varmasti, että nämä nuoret perheet, jotka ovat tänne kotinsa rakentaneet, niin ovat vielä vanhoinakin tyytyväisiä ratkaisuunsa, ja tämä meidän koulumme ehkäpä vielä laajenee tuostakin. Kiitoksia. No niin, Eero, valtuus- ja varapuheenjohtajana tietää, että pieni mainos on sallittua aina tämmöiseen paikkaan. Ja nyt rouva oikealla haluaa pitää puheenvuoroja ja esittelee itsensä ja sanoo sanottavansa. Ole hyvä. Eli olen Helena Jaakkola, oman sukua Vuorma, ja tulin tänne Iijoki-soutuun nyt eka kertaa. Piti muuttaa ensin tuonne etelään, että löytyy aikaa lähteä mukaan Iijoki-soutuun, ja
Täytyy sanoa, että on kyllä yksi elämäni parhaimmista viikoista. Olen purjehtinut jäämerellä ja vaikka missä tuolla ympärissä, mutta se ei ole läheskään yhtä hienoa kuin tämä. Ja tuun varmasti toisenkin kerran. Sää äsken meni kurkkuun. Ja siis on tosi otettu siitä, että jotkut ovat jaksaneet tätä Iokia pitää elävänä jo 36 vuotta. Se on ihan uskomaton teko. Ja tuolla matkan varrella kuuntelin vanhoja Iokin soutajia, jotka kertoi siitä historiasta. Kertoi, kuinka uhanalainen Ioki oikeasti on ollut. Ja erittäin suuret kiitokset kaikille Ioki-soudun ylläpitäjille. Minulle henkilökohtaisesti tämä merkitsi sitä, että tuolla isoäiti on omaa sukua Honkanen. Ja me tultiin Honkasenkosken läpi. Sitä kehuttiin, että se on vaikea koski. Mutta se meni tosi hienosti. Isoäiti meni naimisiin Vuorman kanssa. Ja täällä on Vuormankoski, joka kuulosti olevan kans erittäin vaikea ja haasteellinen. Ja meni hienosti. Eli olen siis omaa sukua Vuorma ja tunnen tämän seudun sielun maisemaksi, vaikka nyt etelässä asunkin. Kiitoksia järjestäjille ja onnea tuleville vuosille. Voi olla, että minä olen sitten ensi kesänäkin täällä. Nyt sitten minulle tässä kävi tuttu kaveri sanomassa, että Eero Paakki, onko paikan päällä? Käsi ylös, jos on. Hän on kuulemma aikonut pitää puheenvuoron täällä ja nyt minun mielestä saisi kävellä tänne näin. Joustuttahan se vähän, totta kai se on ihan luonnollista, mutta katsotaan tuleeko kaveri vai ei. Pakottaa emme voi ketään. Onhan tämä kauhea jännä paikka kyllä. Mutta tuolla edellisessä elämässä, työelämässä, niin minut on koulutettu sillä tavalla, että jos sinä jotakin ihmistä pelkäät, jollakin tavalla millä tahansa. No ajattelen niin, että se on 10 000 markkaa, silloin puhuttiin markasta, että se on sulle 10 000 markkaa velkää, ei sinun tarvitse pelätä ketään. Ja tämä on aika hyvä systeemi. Mutta Arto Paakki näyttää, että hän ei halua tulla puheelle. Ja minä toivotan nyt tämän tilaisuuden lopuksi ensinnäkin kiitoksia kaikille puhujille, ennen kaikkea alueen kansanedustajille. Oli mukava nähdä teitä. Ja sillä tavalla vanhalla miehellä, kun katsoo televisiosta alkuviikosta 4-5, niin minä painasin, katson, että kumpikaan siellä puhuu. Ja varmasti jää joka sanat mieleen, mitä te puhutte. Olkaa tarkkana nyt tässä eteenpäin. Hyvä. Minä toivotan kaikille muillekin hyvää kotimatkaa. Ja tämän jälkeen me kyllä jäimme nuo palkinnot ja nämä kuuluu vain näille nuolenheittoporukalle. Ja tietenkin kaikki saa olla muut kahtomassa, jotka haluavat olla näkemässä ja kuulemassa. Kaikille hyvää kotimatkaa. Kiitoksia kaikille. Hei.